Eri alkoholijuomien määrät ilmoitetaan yleensä pullon kyljessä tilavuusprosentteina, eli suomeksi kuinka suuri osa nesteestä on puhdasta alkoholia. Tämä luku ei tarkoita esimerkiksi sitä, että jos kittaat mahaas puolitraa 4,7 prosentin alkoholia, olisi veres alkoholipitoisuus puolet 4,7 prosentista. Jos näin olisi, niin kovin harva alkoholia nauttiva olisi enää edes hengissä. Veren alkoholipitoisuus ilmoitetaan promilleina, joka on sitten ihan eri luku. Promille on prosentin kaltainen suhteellinen pitoisuusmitta. Siinä missä prosenteilla mitataan sadasosia, niin promilleilla mitataan tuhannesosia. osia. Yksi promille on siis kymmenen kertaa pienempi määrä kuin yksi prosentti. Alkoholi-promillella siis tarkoitetaan, että yhdessä litrassa verta on yksi gramma puhdasta alkoholia. Kehon kokonaisalkoholipitoisuus ei välttämättä ole ihan sama kuin veren, sillä esimerkiksi rasvakudoksen alkoholipitoisuus on pienempi kuin veren. Alkoholin määrää kehossa mitataan verestä, koska se on kohtalaisen helppo ja nopea mitata. Sen vuoksi myös eri rangaistukset lainsäädännössä perustuu juuri veren alkoholipitoisuuteen. Promille määrää pidetään siis tavallaan epäsuorasti humana tilan mittarina, mutta tosiasiassa kaksi ihmistä, joilla on sama promille määrä, voi olla hyvinkin eri tasoisesti humalassa. Joilla ihmisillä alkoholi vaikuttaa voimakkaammin ja toisilla heikommin, minkä vuoksi veren promillemäärä ei ihan suoraan kerro humalatilan syvyydestä. Nautitu alkoholimäärän lisäksi veren alkoholipitoisuuteen vaikuttaa ihmisen kehon paino ja sukupuoli ja kehon koostumus. Alkoholi laimenee ihmisessä olevaan veteen, mikä vaikuttaa suoraan veren alkoholipitoisuuteen ja promillemäärään. Alkoholi poistuu verestä päässä maksassa tapahtuvan palamisen avulla. Maksan koko riippuu ihmisen koosta ja sen vuoksi voidaan sanoa, että keho polttaa alkoholia gramman tunnissa jokaista painokiloa kohti, mutta tämä ei ole mikään tosiasia. Eli noin 0,12 promillea katoaa tunnin aikana. Määrä on itse asiassa yllättävän vähäinen, minkä vuoksi baarillan jälkeen voi veressä olla vielä seuraavanakin aamuna yllättävän paljon promilleja.